Căutăm scaunul lui Hagi. Have been enhanced by Thursday's 1-1 draw between Finland and Romania in Helsinki. The talented Romanian George Hagi opened the scoring with a spectacular shot after just 8 minutes. But watch out for a quite remarkable equaliser from... Pătrund direct, Hagi, gol! Minutul 6, golul România 1-0 în partida cu Finlanda, autorul golului Hagi. Gol! Entuziasm mare, tribunere, vedeți fața, un șut splendid al lui Hagi la paiaj. Toppari, kahdella etutopparilla nähdäkseni tässä romanialaiset pelaavat. Nyt tulee vaarallinen tilanne. Hagi ja pamauttaa pallon verkkoon. Siinä tuli kylmä suihku, kun 6,5 minuuttia oli tätä ottelua pelattu. Hagi pamautti 5. kerran näissä MM-karsintapeleissä vastustajan verkkoon pallon ja ottelu on 1-0 ja ehkä juuri tällaista alkua ei suomalaisleirissä olisi toivottu. Runsaat 6 minuuttia pelattu ja Hagi siis tuo Helsingissäkin